Ja erällä mittaa 7 kierrosta. Sieltä lähettää ja komealla lähöllä, jos en ihan väärin nähnyt, niin Kapanen siitä otti piikkipaikan. Ja lähtee tuonne järven selkää taittaamaan yli. Kärki paikasta näkyy siellä olevan hyvän näköinen vääntö käynnissä. 4 kuskilla mennään tätä piikkiluokkaa tällä hetkellä. Ja katsotaanpa hetken kuluttua, kun sieltä saadaan sakki tänne maaliviivan tuntumaan, että mikä meillä järjestys on. Sieltä tullaan rinta rinnan ja kärkipaikalla Kapanen Aalto korjaa Tani Aalto. Ja kyllä siinä menee niin tiukassa nipussa tuo kaksikko, että tästä tulee vielä mielenkiintoinen vääntö. Kyllä siltä näyttää, että siellä Aalto tällä hetkellä pitää piikkipaikkaa. On hakenut ohituksen Tanista tuolla takamutkissa. Joo, on hienon näköistä 1-2-5 ajamista. Nimittäin Peetu Aalto, niin muistelen viimeksi jo 1-2-5 ajanut jääradalla. Olikohan Vieremällä ja tuli aika lailla motocross-pyörällä sitten tuonne jääradalle ja pyörästä suunnilleen hiekkaa karisi siihen varikolle ja jotkut iskarit ne siinä varikolla nakkasi pyörää alle ja poikahan tuli ja otti voiton siitä kisasta ja kyllähän taito on hyppysissä. Siellä mennään järjestyksessä Aalto, Tani, Kapanen, Hokkanen. Aalto siis johtaa tosiaan ja Tani kakkosena ja Kapanen kolmantena, että niin kyllä Tani ja Aalto vetää ihan omaa showta tällä hetkellä. Joo, ja tuossa kun Aalto pääsi sitten Tanista ohi, niin kellotti heti sekunnin verran nopeamman kierrosajan kuin mitä Tani, eli olisiko tällä hetkellä siellä sitten Peetulla karkuunmenon paikka, mutta näyttää siltä, että ei siellä Tani ainakaan ilman taistelua tuota piikkipaikkaa ole antanut, että perässä tulhan edelleen. Aalto Tani kaksikko, edelleen kärkipaikasta taistelua, Kapanen siinä numerolla 1. Pitää kolmospaikkaa, on suht turvallisessa paikassa siinä Hokkasen takaa tai Hokkasen etupuolella. Mutta tuo kärkikaksikon vääntö näyttää jatkuvan edelleen, eli ei ole Aalto päässyt karkuun, vaikka hetken aikaa siltä näyttikin kierrosaikojen perusteella. Tuo yksi, mikä pistää monta kertaa silmään, varsinkin tuossa Tino Kapasen kohdalla ajamisessa, niin se on minusta päätä pitempi mies. Ja miten se mahtuukin niin pieneen tilaan, kun se lähtee tuohon
pääsuoralle kiihyttämään. Ja tosiaan, niin kuin oli tuossa puhetta, niin nämä pyöräthän ei ole aerodynaamisesti ihan sitä, mitä niin kuin vaikka ratamoottoripyörät on, niin, ja varsinkin piikit ei ole niin, eli 125 ei ole niin vääntäviä moottorilta, niin siinä tuohon pääsuoralle, niin sillä on valtava merkitys, että laitetaan pääkumaraan, haetaan munat tuonne takalokarin päälle, ja yritetään mennä mahdollisimman pieni, ja siinä vaihtuu kärkisiä. Se on melkoista akrobatiaa tuo kovasti ajaminen näillä vehkeillä. Ja se on kyllä mukavan näköistä, ketkä on hionnut se ajoasennon oikein viimeisen päälle munamalliin. Joo, kyllä se tuosta, kun jätkät aukaisee tuohon lähtösuorallekin, niin aina painuu leuka tankkia vasten. Ja tulee aivan omatkin nopeusennätysyritykset Honda Mankilla ja NSR:llä sitten miehelle. Aivan ei yhtä lujaa Mankilla menty, mutta NSR:llä saatettiin mennäkin. Sehän oli niin nyt on rikos vanhentunut, niin se oli niin laiton peli kuin olla voipi. Se tuli juurikin se laki, että niitä piti alkaa kuristamaan niitä kevareita, mutta eihän sitten tullut mitään. Se oli kaverin entinen peli ja viritetty laite ja se kuristettiin sen verran, että leimalle saatiin ja sen jälkeen sitten taas luukut auki. Oli iloinen laite. Sieltä tulhan. Aalto eellä Tani perässä ja pojilla on aika tiukka vääntö päällä. Tani melkein siitä sisäkurvista nuriin. Hurjan näköistä meininkiä. Tässä vaiheessa päivää pitää kyllä muistaa kiittää järjestävää kerhoa, nimittäin Kainuun moottorikerho on hoitanut erinomaisen hienosti päivän urakan. Ja tiedän, että kerho on tänä talvena ollut erityisen aktiivinen. Ja jos en ihan väärin muista, niin Kainuun moottorikerholla on jonkun sortin ratahanke menossa. Ja siihen sitten tällä hetkellä varoja myös kerätään. Ja nyt jos en ihan väärin näin, niin olisiko meillä siellä ensimmäinen kisaturistikin, joka on saapunut moottoripyörällä paikan päälle, nimittäin tuossa lähtöviivan vieressä näyttäisi olevan yksi kappale matkaenskoja saapunut paikan päälle. Ja viimeistä kierrosta, korjaan toiseksi viimeistä kierrosta ajetaan siinä. Ja ei kun viimeinen, kyllä viimeinen kierros ja tiukille on menossa. Aalto Tani kaksikko painaa siellä aivan rintarinnan ja nyt nouseeko sitten Tani taas ohi. Tani pääsuoran päässä ohi. Pystyykö pitämään nyt sitten Aallon selän takana? Ei. Sieltä tullaan taas. Tämä kaksikko vääntää. Tämä vääntää hurjasti kärkipaikasta. Siinä kävi Tani taas tuossa samassa paikassa ohi. Mutta Aallon linja tulee sieltä sitten kuitenkin ensimmäisenä tuosta mutkakomposta ulos. Joo, kyllä siinä taisi semmoinen tilanne olla, että Peetu kahteli vaan, kun Tani yritti ulkokaartteista ja taisi käyväkin vähän kädessä, mutta kun siinä ajolinja seuraava mutka on semmoinen, että se kumpi on sisäkurvissa, niin se on sillä seuraavassa mutkassa vaan nopeammin ja saa sinne paremman ajolinjan, niin sieltä sijoitus ei sitten loppuunsa vaihtunut. Joo, se näytti hetken aikaa hyvältä, mutta kyllä siinä näin on, että sieltä saapuu tämän lähön voittaja. Antakaa raikuvat aplodit. Peetu Aalto, numero 12. Ja hurjan väännön päätteeksi kakkoseksi, numerolla 9. Juuso Tani ansaittee kyllä ihan yhtä isot aplodit. Ja kolmanneksi, numerolla 1. Tino Kapanen.